Niin, melkein oli taas niille poliisiin perässä. Kyllä kertaa lennetään saatana sinne. Sanon mitä. Miten sä et mennä poliisin perä? En mä tiedä. Mä tein hienon ilmanlennon ja poliisit ei kiinnostu siitä. Tuo mies on jo seinään, se varmaan kännis. Mitä vittu? Mä valitin ton! Mitä sä menit tekemään, saatana? Mut... Mitä tää on mun vika? Mä otin susta kiinni ja se smackdownasin sun kunnon painiottelun. Vitu viitollilla.